Morjesta, me on Nuutisen Henri ja toimin yrittäjänä autokoulun ajomista Nuutisessa. Seuraavaksi me näytän sulle, miten pääset osallistumaan ajokentakoulutukseen ja miten suoritat sen mahdollisimman nopeasti ja helposti. Ensimmäisenä valitse päivämäärä, milloin haluat tunnit suorittaa ja lisää tuote ostoskoriin. Klikkaa kassalle painiketta ja siirry maksamaan. Syötä tarkasti kaikki pyydetyt tiedot. Jos toimit pelkästään maksajana, syötä lisätiedot kohtaan oppilaan yhteystiedot. Valitse haluamasi maksutapa, sivustomme ohjaa sinut automaattisesti verkkopankkiisi. Onnistuneen tilauksen jälkeen lähetämme sähköpostiisi yhteenvedon ajokieltokoulutuksen tilaamisesta. Tämä viesti tarkoittaa samalla myös, että sinulle on nyt varattuna paikka ajokieltokoulutukseen. Noin 5 minuuttia kurssin ostamisen jälkeen sähköpostiisi tulee myös toinen viesti. Varsinkin Gmail-osoitteessa tämä viesti menee monesti tarjouskansioon, joten jos viesti ei ala näkymään, muista katsoa myös tämä tarjouskansio. Tämä viesti on tärkeä ja se sisältää kaksi tärkeää asiaa. Jotta pystyn lähettämään sinulle todistuksen käydystä ajokieltokoulutuksesta, sinun pitää tehdä ilmoittautuminen web-autoon. Täytä tarkasti kaikki pyydetyt kohdat. Ajokortin saanti- ja voimassaolopäivämääräkohdan voit jättää tyhjäksi. Hyväksytyn ilmoittautumisen jälkeen sinut ohjataan kiitos-sivulle. No, mitenkäs sitten pääsen tunneille? Annapasko minä näytän? Kun rullaat saamaasi sähköpostia vähän alaspäin, näet napin liity tunnille. Tämän jälkeen sinut ohjataan automaattisesti lataamaan Zoomin oma sovellus, jonka jälkeen sovellus ohjaa sinut automaattisesti oikeaan luokkaan. Et tarvitse tuntien käymiseen webbikameraa etkä mikrofonia. Tuntien käymisen jälkeen saat todistuksen heti sähköpostiisi. Näyttämällä tätä todistusta paikallisella poliisilaitoksellasi saat ajokorttisi takaisin. No niin, nyt sä näet miten ilmoittautuu ja suorittaa ajokieltokoulutus. Tunnit pyörii meillä pari kertaa viikossa, joten eikö tervetuloa mukaan. Moi! Mä oon Peku ja ajomista toinen ajokieltokoulutusten pitäjä. Nyt on käynyt niin, että sulta on kortti lähtenyt, sille me ei vaihda enää mitään, mutta jos kun koulutukseen pohditaan kiipassa sitä, kuinka näin ei jatkossa enää kävisi. Tervetuloa! Morjesta hevän kaikille, me on Kettusen Riku, tätä iloista Itä-Suomesta autokoulun ajomista Nuutiselta. Morjesta, me on Riku, autokoulun ajomista toinen näistä ajokieltokouluttajista. Olisi mukava nähdä tunneilla sinutkin. Työnäyttämyn kuvan kuulette toivottavasti äänen. Näette vielä tuon ajokieltokoulutustekstin tuossa.